Eräs on tutu. Joo, löytyi sieltä No maksalaatikko. niin, mulla on nyt sit nauhoitus päällä, mä kuvaan vaan tota maata tossa. Mitäs nyt sitten tuli Rontille? Tuli maksalaatikkoa. Kummas on enemmän rautaa vittu maksalaatikossa vai saatana Mazdassa? Siinä se pulma on. Mitäs Räihä on mieltä tähän Niin, kysymykseen? luultavasti niin aika samaa luokkaa. Mut sieltä kato näytäs mitä sieltä tulee. Katsotaan mitä siinä. Tässä olisi tällainen Atrian maksalaatikko. Näin sitten, ja sitten laitamme roskat roskikseen, niin ei tarvi Sinne. Pysyy Suomi siistinä. ei tarvi meitä syyttää, että sottaamme tätä leirintäaluetta. Tämäkö Kyllä. me tuohon kipaa kumasta? Se siihen vaan. Joo, Niin, noin. sitten mennään tutkimaan, mennään katsomaan. Joo, Nyt kyllä. sitten veikataan tässä, miten kauan menee, että se on syöty. 3 haukkua. Puoli minuuttia. Ei se ihan niin nopeasti. Mä veikkaan alta 2 minuuttia. Rontti, makkara. Katsotaan nyt mitä tapahtuu täällä. Kato, sieltä jo lupaavasti lähti hyvä iso kulma. Näksä? Joo. Ei tää kauhean... Ei Ei jumala! kauhean pitkäikäinen. Joo, kyllä se hyvin se Mä en niinku ymmärrä, enkö mä anna ruokaa tälle enkä. Sillä on tosiaan tämä... Niin taas muuten tulee jotkut murat vittuilemaan, että... Niin varmaan kyllä. Rontilla oikea asenne tuo. Me ei otettu aikaa. Nähdään me tästä videosta. Käytetään taas hyväksemme faneja. Laskekoon joku tässä videossa, että kuinka monta sekuntia siihen Rontti meni. ei hirveästi nauti tuosta hyvää. Joo, se ei... Rontti ei isommin nautiskele, vaan vetää suoraan kaikki. Vielä näkyy muutama pisara tuumaustaukoja siellä. pidä. Mut vituttaahan se, jos joutuu koko matkan pelkkiä papanoit syömään, niin kyllä mä ymmärrän, että saa tollaista herkkua. Onhan sillä ollut sitä siankorvaa ja on sillä ollut kaikkea muutakin makupalaa ja onhan se aina saanut tossa lihapyöryköitä. Siihen se on varmaan jo kyllästynyt. Nyt nuollaan sitten viimeiset siellä. Rontti, katos tässä näin. Siinä Hei, laina- Rontti, reunassa tossa. on vielä vähän se siinä. Se olisi nyt varmaan loppu sitten. Joo. Kyllä. Se ei kauhean pitkään viitsinyt. Siinä ei paljon nokka tuhissu. Noin, Joo, Kiitos. Kyllä, kiitos. siihen meni. Siinä on. Nyt on astia tyhjä. Siinä ei kauaa iloa riittänyt. Ei riittänyt. Tuolla 400 grammaa häviää aika äkkiä. Siinä olisi vielä toinenkin. Pistetäänkö se vai jätetäänkö? En mä taida vielä. Kyllä se Joo. vetäisi samaan tahtiin, se menisi seuraavakin. Ja... Niin sitä saa Siis tää vetäisi ähkyyn asti. Mä edellisellä koiralla nimittäin testasin sen leidikoiralla. Ei saisi tehdä silleen, mutta mä heitin sille 4 maksalaatikkoa ja 3 makaronilaatikkoa ja kaikki vittu hävisi ja sit se olisi halunnut vielä lisää, niin sit se oli päivän makaili, tiedätkö sohvalla silleen niinku köllötteli vaan, että ei me ehkä anneta. Nyt mä heitän tosta maitopurkin naamariin ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin.